Rakkaat äidit ja isät. Me Haminan ja Kotkan leijonat ollaan tosi iloisia ja kiitollisia, että olette tämän torstai-illan tyhjentäneet tälle tärkeälle asialle. Jokaisen sukupolven tärkein tehtävä on seuraavan sukupolven vahvaan ja terveeseen aikuisuuteen auttaminen. Kaikki yritykset siirtää kasvatusvastuu vanhemmilta yhteiskunnalle on osoittautunut itsemurhan kaltaiseksi yritykseksi yhteiskunnalta. Jokainen lapsi tarvitsee oman aikuisen, jonka katseesta lapsi lukee, että on rakastettu ja arvostettu. Aikuisen, joka on läsnä, aikuisen, joka kuuntelee, tukee, on turvallinen. Kun mietin tätä puheenvuoroa, muistin semmoisen tilaisuuden, oli isompi yleisö kuin tässä, ja istui yleisöjoukossa, niin semmoinen menestynyt uranainen kertoi työstään. Ja kertoi, että hänen lapsensa on sanonut hänet, kun sä et ole koskaan kotona, etkä lue meille satuja. Kertoi vastanneensa lapsilleen, että teen töitä niin paljon, että teidän elämä olisi satua. Se tuntui pahalta silloin ja tuntuu pahalta vieläkin. Olen Marja-Leena Valkeinen, olen 4 lapsen äiti, 8 lapsen isoäiti, olen terveydenhoitaja ja olen leijona. Joskus oli jossain häätilaisuudessa ja vihkikaavaan kuuluu kysyä, että tahdotko osoittaa rakkautta? Usein aika moni siinä kohti kertoo tahtovansa. Mutta se rakkaussana on aika haasteellinen. Me kotkalaiset olemme valinneet arvoiksemme reiluus, rohkeus ja rakkaus. Ja sitä rakkautta käytetään niin hirmu monessa eri yhteydessä. Yksi rakastaa syömistä, toinen rakastaa matkustamista, 3. uimista. Puhutaan myös parisuuden rakkaudesta, vanhempain rakkaudesta, itse rakkaudesta, jopa ostetusta rakkaudesta. Mielestäni rakkaus on sitä, että haluaa tehdä hyvää toisille. Haluaa tehdä hyvää toiselle. Leijonat on yli 100 vuoden aikana maailmassa ja Suomessakin runsaat 70 vuotta tehneet huomisesta parempaa kuin eilinen oli. Tulevalle sukupolvelle parempaa elämää. Meillä oli viime syksynä Haminassa ja Kotkassa tämmöinen autonlaista autoperhettä tapahtuma. Olimme kauppojen markettien kassoilla. Toivotaan, että ihmiset ostaisivat jotain ylimääräistä lahjoitettavaksi vähävaraisille lapsiperheille. Me Kotkassa, LC Kotka Maininki ja Kotka Keisarina saatiin 19 isoa ostoskärryllistä tavaraa jaettavaksi vähävaraisille lapsiperheille. Ihmisillä on iso halu auttaa, kun joku vaan se järjestää. Nyt tässä keväällä meidän fokuksessa on tosiaan vanhemmuus ja perhe. Tällaisia vastaavanlaisia tilaisuuksia Kaakon leijonat on järjestänyt viime viikolla Kouvolassa ja sitten on Mikkelissä, Lappeenrannassa ja Imatralla tulossa. Teemana on uskalla olla aikuinen lapsellesi. Aiheesta alustaa psykologi, kirjailija, isä, isoisä Keijo Tahtokallio. Sitten panelistina meillä tulee olemaan paneelin puheenjohtaja Hanna Pikka. Hanna on kaupungin osallisuuskoordinaattori, on äiti. Hän on taustoja myös nuorisotyössä ja lastensuojelussa. Muita panelisteja on sitten meillä nuorten edustajana
Alex Polström, eli Ternoksi kutsuttu. Sitten on Kaakkois-Suomen MLL:n toiminnanjohtaja Krista Karpelaan. Ja sitten siellä on koulun erityisopettaja Kimmo Ainas. Ja Jarkko tuolla on Haminasta, hän on sijaisvanhempi. Ja sitten siellä tosiaan Keijo on tuolla viimeisen, mutta saat istua nyt siinä. Toivotaan isoilla aplodeilla Keijo, tervetulleeksi kohtaan. Joo, ja tervetuloa omasta puolestani tähän lämminhenkiseen tilaisuuteen. Joku aina voi ihmetellä, mistä se etukäteen tietää, mutta kun on kokemusta. Se on yleensä sillä tavoin, että osa teistä lähtee täältä silleen, että on ikään kuin hyvä mieli, lämmin mieli, koska on tullut semmoista puhetta, että itse on ihan samaa mieltä. Toiset taas ovat ihan eri mieltä. Ja heillä on pikemminkin tuskan hiki lähtiessään, mutta siis kylmäksi ei jää kukaan. Aion kertoa teille ihan pikku tarinan tai pienen kokemuksen, joka samalla on ikään kuin ainakin leikisti tiedostutkimus. Siis kun olen tässä vuosikymmenten varrella kierrellyt Suomen maata ristiin ja rastiin erilaisilla liikennevälineillä, niin on aika monta kertaa tullut istuttua junastakin. Ja sitten erään kerran olin menossa Pohjanmaalle. Ja siellä satuin semmoiseen vaunuosastoon, mikä oli tarkoitettu sellaisille ihmisille, joilla oli jonkinnäköisiä erityistarpeita liikkumisen suhteen. Esimerkiksi jotkut tarvitsevat kainalosauvoja, jotkut pyörätuolia, jotkut tulivat lastenvaunujen kanssa, jotkut rattaiden kanssa ja niin edelleen. Mulla kun silloin ei ollut sitä, mikä minua tällä hetkellä hieman vaivaa, eli selkäkipu, niin jostain syystä minäkin sitten olin siinä samassa vaunussa. Se oli mielenkiintoinen vaunu. Siellä oli ennen kaikkea aika paljon nuoria äitejä. Ja heillä oli mukanaan lapsia, pieniä lapsia, vanhimmat ehkä noin 4-vuotiaita, nuorimmat noin vuoden ikäisiä. Nämä pienimmät olivat rattaissa tai vaunuissa, mutta isommat siinä sitä äidin vieressä ikään kuin muina lapsina. Niin kuin muina miehinä tai muina naisina, niin muina lapsina. Ja sitten jälleen kerran minun iski tämmöinen pieni huvituksen poikainen. Mä nyt huvittelen välillä sillä tavalla, että mä teen pieniä tutkimuksia. Ja sitten mä taas päätin tutkia, että miten nämä äidit keskustelevat, kommunikoivat lastensa kanssa. No mä en ole mistä tahansa kommunikoinnista kiinnostunut, vaan erityisesti siitä, miten vanhemmat ohjaavat lapsiaan. Toki äidit ja isät, mutta yhtä hyvin vaikka sijaisäidit tai sijaisisät, ei se niin nuukaa ole. Vaan lapset vaan tarvitsevat jonkun aikuisen, joka ohjaa, eikä mä tarkoita, että äidit ja isät ovat vain joitakin aikuisia, mutta he ovat myös aikuisia. Ja silloin on mitään aika iso merkitys. Minkälainen on se aikuisen ja lapsen välinen kontakti? Ja se tulee erityisesti esiin silloin, kun aikuinen ohjaa lasta johonkin ja jonnekin. No kun en ole kiinnostunut mistä tahansa, niin ennen kaikkea niin tässä ohjauksessa kiinnostaa just se, että kun aikuiset ikään kuin opastaa lapsia tekemään jotain tai sitten olemaan tekemättä. Miten tällaisessa tilanteessa ohjataan? Tämä tutkimus kohdistui 5 äitiin, jotka oli sille mun lähelläni, että mulla oli näköyhteys. Ja näillä oli kaikilla vähintään 1 lapsi, mutta useilla oli 2. Niin, että toinen oli niissä rattaissa ja toinen oli sitten äidin vieressä siinä penkillä. Otin kynää ja paperia ja kirjoitin ihan muistiin
mitä ne äidit puhuivat. En mä kirjoittanut mitä tahansa, koska kaikenlaista höpötystä mahtuu tähän maailmaan ja se on ihan ok. Mutta ennen kaikkea mä kirjoitin ylös semmoiset repliikit, kun äidit ohjasivat lapsiaan. Nämä äidit näin äkkiä ottaen voi jakaa 2 ryhmään. Toiseen ryhmään tulee 4 ja toiseen ryhmään 1 äiti. Ja nämä 4 äitiä, niin millä tavoin he ohjasivat, niin mä kerron sen nyt teille. Ja minulla on tässä paperi sen takia, että mä aina kun mä teen näitä pieniä tutkimuksia, niin mä kirjaan ne ylös. Koska se muisti on sellainen, että kun päivän päästä tai 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä tai 100 vuoden päästä sitten kertoo, mitä tuli nähtyä tai tehtyä, niin me kerromme ihan puuta heinää. Ei ihmisparka muista. Muistaa kyllä, siis luulee muistavansa, mutta muistaa väärin. Mutta kun kirjoittaa sen heti paperille, niin sitten voi lukea vaikka 100 vuoden päästä. Niin se on aidosti juuri se, mitä sitten nämä äidit sanovat. Siihen ei muisti vaikuta. Ja sen takia mä sitten luen, mitä tästäkin on varmaan 15 vuotta aikaa, kun mä tämän kirjoitin, mutta näin minä kirjoitin. Äidit puhuivat, mä kerron vain ne repliikit. Sinun pitäisi nukkua, nukuit niin vähän. Nousetko sieltä ylös? Tuut sä tänne? Mennäänkö käymään vessassa? Tuut sä juomaan mehua? Voisit sä olla äidin vauva ja tulla tänne? Kävästäänkö veskissä? Mennäänkö yhdessä? Tämä on tämän päivän vanhempien puhetta pienille lapsille. Paitsi yhden. Tästä 5 yksi äiti puhui ihan eri tavalla. Ja mä kerron teille nyt, mitä hän sanoi. Se tilanne oli sellainen, että tämä äiti ja hänen lapsensa istuivat mun takana. Mä en nähnyt näitä, mä kuulin vaan sen puheen. Ja sitten kuulin, kun siellä rapisi joku luultavasti eväspussi, koska näytti siltä, tai kuulosti siltä, että nämä rupeavat syömään. Ja sitten mä kuulin tämän ohjausrepliikin, kun tämä äiti sanoi lapselle, siis uskokaa tai älkää, niin siis tämä ryökäle menee siis sanomaan jotain tämmöistä, kuin että ota omaan käteen. Niin kai te ymmärrätte, että se on imperatiivi. Se on suomennettuna käskymuoto. Siis nykyaikana yksi äiti menee käskemään lasta. Ota omaan käteen. Mutta on se kyllä musiikkia korvilla. Tämä on niinku se, mitä haluan teille sanoa niinku tiedoskoossa. Opetelkaa puhumaan lapsillenne näin. Käyttäkää imperatiivia. Imperatiivi on ikään kuin ystävällisin tapa puhua toiselle ihmiselle. Tiedättehän, käykää pöytään, olkaa hyvät. Istukaa, olkaa hyvät. Ei ole kohteliaampaa, ei ole ystävällisempää tapaa sanoa. Tämä on super. Imperatiivilla on sekin hankaluus, ja siinä on se hankaluus, että sitä voi käyttää myös toiseen tarkoitukseen. Ylös! Istukaa! Niin. Mutta se on toinen tarkoitus, joka on käyttökelpoinen joskus. Siis esimerkiksi kriisitilanteissa, kriisiorganisaatioissa, silloin me käytämme tätä käskymuotoa. Mutta elämä ei ole jatkuvaa kriisiorganisaatiossa olevista, vaan elämä on aivan muuta. Se on vain välillä, silloin tällöin, tilapäisesti. Ja silloin tilapäisesti me käytämme siitä tätä muotoa, joka on, voisi sanoa, liittyy semmoiseen kuin komenteluun. Komennetaan. Mutta jos me sanomme, että käykää pöytään, olkaa hyvät. Emme me komenna ketään. Me olemme ystävällisiä. Ja sitten seuraa niin kuin se, että kun me käytämme tätä muotoa, niin kaikki tulevat, ainakin suurin piirtein yhdessä aikaa, kun on ensin saatu se järjestys selville, kuka on seurueen vanhin rouva. Koska vanhin rouva ottaa ensin.
Ja sen jälkeen jono alkaa purkautua. Mutta jos emme osaa käyttää tällaisia muotoja, niin kukaan ei oikein tiedä, kenen se olisi kenen pitäisi ottaa vastuu ja tehdä aloite ja mennä. Siis porukka käyttäytyy epämääräisesti, sekavasti. Me ikään kuin käyttänyt röydikkäästi ja sillä organisoidusti ja miellyttävästi, kun meillä on niin tietynlainen johtajuus tässä systeemissä, on se sitten vaikka niin juhla. Ja sen takia niin käskyvuoto, sillä on aivan olennainen merkitys tämmöisessä kanssakäymisessä, jossa erityisesti halutaan olla hyviä ja tehdä hyvää. No niin, mitä se siis tarkoittaa? Käytäisikö veskissä? Tämä just, joka muodoltaan tämmöinen ehdollinen pyyntö, konditionaali ja kysymys, se on niin kuin kysymys ja sitten se on konditionaaliin tuettu kysymysmuoto. Se on se tavallisin. Päiväkodista haetaan, lähtisitkö jo kotiin? Illalla sanotaan lapsille, eikös jo olisi aika mennä nukkumaan? Siis mitä me oikein puhumme lapsille? Siis me puhumme lapsille sillä tavalla, että me kerromme, että me ikään kuin pelkäämme heitä. Olisiko mahdollista, että voisitko sinä? Ottakaa huomioon, että siis tämä konditionaali, se on ihan ok, se on niin kuin hyvä tapa käyttäytyä esimerkiksi työpaikalla tai yleensä aikuisten välisessä suhteessa. Mutta sitten pitää huomata, että aikuiset ja lapset eroavat toisistaan varsin olennaisilta osin. Lapset eivät ole pieniä aikuisia, sen takia me emme puhu lapsille samalla tavalla. Siis silloin, kun me ohjaamme, tai silloin, kun yleensä käytämme valtaa. Siis tämä ohjaus sisältää aina valtaa, kun on valtaa niin pyytää tekemään niin sillä, joka on siis emäntänä tai isäntänä tai vaikka minkälaisena johtajana niin kuitenkin, niin hän ikään kuin liikuttaa joukkoja. Käykää pöytään, olkaa hyvä. Hän käyttää valtaa. Valta ei semmoisenaan ole, siis päinvastaisista luuloista luulimatta, niin valta ei ole väkivaltaa. Siis vain väkivalta on väkivaltaa. Ja valta yleensä on jotain semmoista, joka on hyvin tarpeellista, joka on hyvin hyödyllistä, hyvin hedelmällistä. Sillä organisoidaan, sillä jää asioita eteenpäin, siinä otetaan vastuuta, niin edelleen. Valtaa ei pidä vierastaa, sitä pitää käyttää. Siis ei Suomen presidentti ole väkivaltainen, kun hän käyttää valtaa. Siis me emme halua sellaisia presidenttejä, sellaista ei tule valituiksi. Ei vallan, se perusmuoto, niin se ei ole väkivalta. Se niin kuin Erich Fromm aikoinaan sanoi, väkivalta on vallan perversimuoto. Ja me sotketaan asioita keskenään. Kuvitellaan se, että jos aikuinen käyttää valtaansa määrätäkseen tai päättääkseen lapsen puolesta jotakin, että hän olisi silloin väkivaltainen lapsi. Se ei ole totta. Hän on väkivaltainen vain silloin, kun hän käyttää väkivaltaa. Ja nyt tämä on niin sellainen jotenkin arka kohta. Siis se on suurin piirtein näin, että kun tässä esimerkissä oli 5 äitiä, jos 4 käytti tämmöistä ikään kuin alistunutta oloa. He olivat niin kuin alisteisia lapsille. Käytäisikö veskissä? He niin kuin altapäin pyytävät, että lapset tulisivat heidän kanssa veskissään. Sen takia, jos lapsella sattuisi olla pissahätä, niin kun lapset sanoivat, että ei huvita nyt, niin eihän sitten päästä. Niin ei päästä päiväkodistakaan kotiin, kun lapset ei halua, kun leikki on justiinsa kesken. Tai pääsehän sitten viimein, koska päiväkodit suljetaan aikana. Ja joka tapauksessa lapset eivät jaksa tätä peliä puolta tuntia pitempään. Ne kyllästyy siihen ja ne tekee mitä tahansa, pääsisivät jo kotiin. Mutta se on niin tavattoman niin heikko lähtökohta vanhemman ja lapsen väliseen suhteeseen ja siihen, kun sitä käytetään siihen, ja me yritämme vaikuttaa lapsen kehitykseen ja kasvuun,
niin, että hänestä tulisi elinkelpoinen, eikä pelkästään elinkelpoinen, vaan myös niin kuin hyödyllinen niin kuin maailman kannalta, yhteiskunnan ja yhteisön kannalta, niin kuin rakentava otus tähän maailmankaikkeuteen. Niin, silloin meidän pitäisi niin kuin osata tehdä se jollakin tavoin. Mutta siis tämä nykyaika on sellaista, siis aina voidaan sanoa, että nykyaika sellaista, nykyaika tämmöistä, mutta siis kaikilla on hyvät ja huonot puolensa. Mutta tässä nykyisessä maailmassa tämä ei ole suomalainen ilmiö. Tämä on kansainvälinen ilmiö, mutta tietenkin aivan erityisesti länsimainen ilmiö on just se, että aikuiset on tulleet hirveän varovaisiksi lastensa suhteen. Ja tämä varovaisuus, se haittaa lasten kehitystä ja kasvua, koska silloin me viestitämme lapsille, että on jotenkin vaikeita, arkoja, pelokkaita, outoja, melkein kipeitä. Jos on ylisuojeleva vanhempi, niin se ikään kuin tekee lapsista kipeää. Ja meillä on ikään kuin tullut sellainen muotisuuntaus. Siis muotisuuntaukset on tosi merkityksellisiä, koska muoti on jotain semmoista, jota kaikki sitten seuraa. Ja siis tietenkin muoteja on erilaisilla, kaikilla ryhmillä on oma muotinsa, mutta kun puhutaan kasvatuksessa, siinä näyttää olevan kuitenkin edelleen varsin iso yksimielisyys semmoista yhteisestä muodista. Että lapsille pitää olla sillä tavoin kiltti, että me emme saa määrätä tai komentaa häntä, emme saa sanoa suoraan, mitä pitää tehdä, vaan meidän pitää kysyä lapsilta, haluaisitko olla syömättä karkkia tänne? Joo, vastaus on päivänselvä ja siitä sen vuoksi lapset syövät tänään ja huomenna ja joka päivä karkkia. Vaan aikuisen tehtävä on niin kuin määrittää, kuinka paljon lapset saavat sitä karkkia. Me suojelemme lasta sillä. Aikuisen tehtävä on suojata lapsen kehitys. Ja me suojaamme kieltämällä karkit joka päivä. Ei ole muuta vastausta. Kun aikuinen haluaa hyvää olla, niin se luulee, että se tarkoittaa, että annetaan sitä hyvää. Tietysti kun me annetaan vain niin kuin hyvää, niin sitten seuraa se, että lapset eivät totu elämään elämää, koska elämä tarjoaa aika paljon ikäviä kokemuksia, jo pienestä pitäen. Ja meidän pitäisi opettaa lapset selviytymään ikävistä kokemuksista. Esimerkiksi siitä, ettei saanutkaan sitä karkkia, eikä saanut sitä lelua, eikä saanutkaan kymppiä matikasta. Meidän pitää oppia sietämään. Ja sitten, jos me halutaan jotain, meidän pitää oppia ponnistelemaan. Mutta ponnistelu on raskasta. Se on vaivaannuttavaa. Siihen ei kukaan takansa kykene. Sen vuoksi meidän pitää kannustaa ja opettaa lapsia ponnistelemaan. Koska ponnistelemalla me voimme voittaa jotakin hyvää. Siis lapset voittavat jotain hyvää ja se antaa kehitykselle suunnan. Mutta ponnistelu on ikävää, se on rasittavaa, se on vastoin ihmisluontoa. Koska ihmisluonto sanoo, joka toteutuu aivan erityisesti poikalapsilla. Ne on aivan mestareita tässä ihmisluonnon toteuttamisessa. Ja ihmisluonto sanoo, että mahdollisimman vähällä, mahdollisimman pienellä vaivalla, mahdollisimman paljon rikkauksia. Joo, sitä kutsutaan itseohjautuvuudeksi. Se on yksi päivän sana. Me annamme lapsille suuren määrän itseohjautuvuutta. Ja lapset ohjautuvat itse tämän periaatteen mukaan mahdollisimman paljon ja mahdollisimman vähäisellä vaivalla. Se tie vie turmioon, enkä me tarkoita mitään suuria turmioita, me vaan tarkoitan, siinä menee terveys. Siinä menee kyky, siinä menee aivojen kapasiteetti, se menee kaikki. Se, että jos haluaa tulla hyväksi jostakin, jos haluaa päästä eteenpäin, jos haluaa selviytyä, niin pitää oppia ponnistelemaan. Mutta ponnistelu on ikävää. Ja sen takia me aikuisten pitää osata
kannustaa lapsia ponnisteluun, koska yhdessä ponnistelu on helpompaa. Ja sitten se vie eteenpäin. Ja sen jälkeen, kun on ponnistellut ja päässyt eteenpäin, niin sitten meillä on se hieno mahdollisuus, että voimme kiittää lasta. Sanoo, hienosti tehty. Jaksoit yrittää. Siinä näin, kun on sitkeä. Aina pääsee eteenpäin. Ei luovuta, vaan yrittää uudestaan. Ja sillä tavoin pääsee eteenpäin. Sellaiset lapset, ne selviytyvät tulevaisuudesta. Ne selviytyvät aikuisuuteen asti. Ja ne selviytyvät aikuisuudestaan. Kun lapset, jotka eivät opi ponnistelemaan, eivät tuskin selviydy lapsuudestakaan. Mutta sen jälkeen, kun tulee aikuisuuteen, he syrjäytyvät kaikesta siitä, mitä te toivotte heille ja mitä he itse toivovat heille. Ja tietyllä tavalla siis nämä 4 äitiä näistä 5 pyrkivät niin tasoittamaan lastensa tietä syrjäytymiseen. Mutta ajatelkaa, että miltä lapsesta tuntuu. Ota omaan käteen. Aikuinen luottaa, aikuinen tietää, että lapsi on hieno olento, se kyllä selviytyy tästä, se on hienoa ottaa oman käteen. Näin. Semmoinen alainen kannustaa lasta, mutta siihen kannustukseen tarvitaan imperatiivi. Mä käytän tässä sanamuotoa ystävällinen imperatiivi. Ja sen te voisitte tästä alkupuheesta nyt sitten jättää mieleen. Käyttäkää ystävällistä imperatiivia. Sitten on monia muita, mitä voi käyttää. Merkittävä asia käyttää sanaa odota. Se on kaikille lapsille hyvin merkityksellinen, mutta se on erityisen merkityksellinen niille lapsille, jotka sattuvat syntymälahjaksi saaneet temperamentin, joka on luonteeltaan semmoinen ikään kuin vilkas ja nopea ja kohtapitävä, että ei jaksa odottaa niille, niin nämä tarvitsevat erityisesti sitä odota-muotoa. Sehän on käskymuoto myös. Ja, siis kaikki lapset tarvitsevat, mutta jos ajatellaan niin äärimmäisyyksiin mennään, niin tämä ADHD-lapsi, niin tämä on just niin huippuhieno niin siitä, että tämä hyötyy tavattoman paljon tästä odota-sanasta. Mutta se on, jotta siitä pääsi hyötymään, niin sitä pitää käyttää paljon ja tiheästi. Siis ei 100 kertaa päivässä ole mitään. Odota. Ei tiedä. Kaikki aikanaan. Kaikki tapahtuu ihan rauhassa. Odota, odota, odota. Tätä vaan. Joka päivä. No eihän nyt ikuisuuksiin asti. Siinä on määränsä ja mittansa. Kuinka pitkään sanomme lapsille? Odota. Ihan rauhassa. Kuinka pitkään? No 20 vuotta per lapsi. Ei vähempi riitä, koska lapsuus on se mittainen. Siis se on hyödyllistä käyttää mahdollisimman tehokkaasti, koska sitten sen jälkeen ei ole enää mahdollista tehdä niin. Koska sitten lapset tulevat nuoriksi aikuisiksi. Ja sitten kun lapset tulevat aikuisiksi, vaikka he olisivat vielä nuoria aikuisia, niin silti he saavat valtakirjan itsemääräämisoikeutensa. He voivat ostaa sitten ainakin hetken päästä niin ihan raakaa viinaa, aikaisemminkin jo alkoholia ja niin edelleen, mutta he saa täysimittaisena kaiken sen, mitä aikuisuuteen kuuluu. Ja silloin he tulevat tasavertaisiksi muiden aikuisten kanssa. Ja silloin toisella aikuisella ei ole määräysvaltaa toiseen aikuiseen. Se nimenomaan liittyy tähän lapsuuteen. Siellä me sanomme, että odota. Ja sanotaan, että jos te joudutte käyttämään sitä sanaa odota 25-vuotiaaseen lapselle, niin voi sanoa, että ei sitten kaikki ole mennyt ihan putkeen. Ei, hän vastaa itsestään. Odottaa niin paljon kuin odottaa. Me tulemme vain siihen asti, kun se lapsuus loppuu. Ja sitten sen pitää riittää. Sitten me teemme virheen, jos me sitten pistämme lapsen asemaan ja sanomme, haluaisitko odottaa mahdollisesti. Se ei toimi sillä tavalla.
No onko tässä vaiheessa tullut mieleen jotain, että mielelläni jotain kommentteja ja kysymyksiä tässä matkan varrella? Se vaikuttaa mun esitykseeni. Ja sinänsä voin sanoa jo tässä vaiheessa, niin kuin olette huomanneetkin, että sinänsä asian suhteen etenen suht hitaasti, mutta toisaalta suht perusteellisesti. Mä päästä teitä helposti, mä jauhan tiettyjä perusteita, koska se ikävä kyllä vaan on niin, että vaikka ne teillä jossakin siellä muistilokeroissa saattaa olla, niin käytännössä suurin osa teistäkään ei toimi näittenkään ohjeiden mukaan, mitä mä tässä olen ennättänyt kertoa. Se on se 4/5, joka ei käytä. Se on suurin piirtein se aika osuva luku, mikä sattui silloin sinne junavaunuun. Onko jotain ajatuksia, mitä haluatte tuoda esiin nyt illan tässä vaiheessa? Joo, ole hyvä. Eikö tämä lapsella aika stressaavaa, kun se joutuu koko ajan kysymyssarjan niin käsittelemään ja pohtimaan aikuisenkin puolesta? Tämä 4/5 tapaus. Joo, kyllä se vaan sitä avainsanan kerran, että se on erityisesti sitä stressaavaa. Lapselle tulee huoli. Hän joutuu huolehtimaan ei pelkästään itsestään, vaan myös vanhemmistaan. Koska vanhemmatkaan ei pääse kotiin ennen kuin lapsi on päättänyt lähteä. Sitä huoltajuussuhde muuttuu. Me tarjoamme lapselle ei pelkästään niin kuin edustavan velvollisuudeksi niin kuin huolehtii perheen aikataulusta. Ja siis lapsuus on sillä tavalla niin kuin merkittävää aikaa, että lapset ikään kuin näkevät, mitä tapahtuu niin kuin suoraan aitona niin semmoisena. Ne eivät analysoi, ne niin kuin tietävät, että kyseessä on se, että hänen tärkeä tehtävänsä on päättää siitä, että milloin lähdetään päiväkodista kotiin tai koulusta kotiin tai mistä milloinkin lähdetään tai mihin aikaan mennään nukkumaan. Menisitkö jo nukkumaan? Etkö jo menisi nukkumaan? On sellaisia tyypillisiä sanamuotoja, että me annamme lapsen tehtäväksi niin määritellä, päättää sen, milloin hän menee nukkumaan. Ja minkä takia? No kun aikuinen ei uskalla päättää, koska se on epämuodikasta ja koska se voi olla vaarallista lapselle. Niin minkä takia vaarallista? No sen takia, että lapsista ei tule omilla aivoillaan ajattelevia luovia yksilöitä, kun aikuinen päättää, milloin hänen pitää mennä nukkumaan. Ja höpö. Sillä ei ole mitään tekemistä luovuuden kanssa. Ole hyvä. Sitten mä ajattelisin, että lapsille just annetaan turva, kun sanotaan itselleen. Joo. Se on niin kuin osoitetaan, että se on kanssa hyvää valtaa. No, lapset syntyy semmoisina olentoina, jotka tarvitsevat sen aikuisen turvan. Ne eivät voi hyvin, jos sitä turvaa ei ole. Ja se turva ratkeaa, se on myös kielipeli, niin kuin nämä tekoälyratkaisut ovat kielipelejä ja monet, niin samalla tavoin niin tämä on kielipeli ja turvakysymys. Ja se määritellään siinä vuorovaikutuksessa, että kuka huolehtii, kuka tekee päätöksiä. Näin. Lapset tarvitsevat että sen lapsuutensa. Se lapsuus vapautuu, kun aikuinen huolehtii semmoista niin reunaehdoista, minkä sisällä lapsi pääsee vapaasti toteuttamaan lapsuutta. Se vapaus voidaan saavuttaa vain, kun aikuinen antaa raamit. Ja ne raamien antaminen on tätä aikuisen päätöksentekoa ja sen turvan tuottamista sille lapselle. Voi turvassa leikkiä leikkinsä. Leikissä sinänsä sitten etsitään hurjaa jännitystä, taisteluja, otteluja, monennäköistä vaaraa ja niin edelleen, seikkailua, pähkinöitä, pähkäillään. Siis nyt vaan kulma on siinä, että aikuiset tuppaavat rajoittamaan just tätä aluetta, joka pitäisi olla vapaa. Se, joka on leikin alue tai myöhemmin vaikka koululaisille tämmöinen niin vapaan toiminnan alue, pihaleikit, metsään meno. Siis aikuiset rajoittaa hyvin suuresti lapsen vapautta, koska siellä vapaudessa tunnemme, että monet vaarat uhkaavat sitä lasta.
Ja sen takia me rajoitamme sitä vapautta, joka hänellä kuuluisi olla sen takia, että hän saisi elämästä niitä aitoja kokemuksia, mitä elämä tarjoaa, ja että hän kasvaisi sinuksi niiden kokemusten kanssa. Kai te olette nähneet luultavasti kuitenkin aika iso osa Peltsin ja Osmon seikkailuja. Et tietysti Osmo on hieman erityistapaus, koska hänellä on tämmöinen kromosomin poikkeama, mutta voi sanoa usein nämä erityistapaukset tuovat esiin jotain olennaista. Että siinä aikuisten pitää käyttäytyä ja toimii hyvin pienimuotoisesti sillä tavalla, että ei voi rönsyillä minne tahansa, että se ikään kuin se ydin tulee sieltä alkuperäisenä ja hyvin esiin. Siis se on kyllä kuitenkin niin verratonta, miten tämä Peltsi toimii tämän Osmonsa kanssa. Mä en ole kaikkia jaksoja edes katsonut, mutta se ei tarvitse katsoa kuin yhden jakson ja tietää. Että sitä ei suotta valittu sitten tämmöiseksi suosikkiohjelmaksi. Ja voisi sanoa yksi tämmöinen mestarillinen näyte siinä on ainakin siinä kohtauksessa, kun Peltsi ja Osmo ovat repovedellä siellä kalliolla, korkealla kalliolla, missä on pystysuora pudotus ja josta pääsee pöydällä alas. Ja sitten, Osmo oli varmaan 12 siinä vaiheessa, nyt Osmo on 13, mutta tämä 13 ja 12-vuotias poika, joka sitten vielä on erityisen paljon aikuisuuden tarpeessa, niin se miten siis Osmo käyttäytyy täysin luonnollisesti, siis hirveästi pelottaa. Minuakin pelottaa, se ei ole koskaan tullut sieltä, mutta jos menisi, niin varmaan pelottaisi, varsinkin tällä hetkellä, kun selkä on sen verran kipeä, niin on vaikea tehdä niitä temppuja. Mutta siis miten pelokas lapsi käyttäytyy, hän tarrautuu siihen köyteen ja hän on estää sen putoamisen. Niin. Mutta silloin hän pääsee alaspäin. Ja sitten Peltsi neuvoo. Paina jalat kallioon ja sitten mene taaksepäin sen pöydän varaan. Ja sitten kävelet kallioon reunaa se sivua pitkin alas. Äläkä katso alas. Kävelet alaspäin. Silloin kun on vinossa, niin painetta tulee jalkapohjiin sitä kalliota vasten ja pystyy kävelemään alas kaikessa rauhassa. Ja sitten Osmo tekee sen. Siis pelokas Osmo, joka suostuu noudattamaan tätä ohjetta. Ja hän kääntyy niin että selkä menee sinne taaksepäin, jolloin hän joutuu vinon asentoon ja sitten hän rupeaa kävelemään. Tietysti jos ette ole nähnyt, niin voitte miettiä, miltä hän Osmosta tuntui, kun hän pääsi alas. Osmo oli siis tosi riemuissaan. Se on tätä, että pitää voida ohjata ja johdattaa lapset tilanteisiin, jossa ne joutuu kamppailemaan jonkin asian kanssa. Ja sitten kun siitä seuraa se, kun me annetaan oikeat ohjeet, että hän selviytyy siitä kamppailusta, niin sitten saavuttaa sen jotain vaativan, joka näytti ensin alkuun vaikealta, joka ei sitten ole enää ollutkaan kuin osaa. Ja se osaaminen on lopuksi usein aika yksinkertaista. Se vaatii vain rohkeutta. Ja me sen takia tarvitaan se aikuisen tuki. Rohkaista lasta tekemään sen. Ja sitten lapset kävelee alas. Niin, mutta ensin kannattaa kävellä itse, että tietää mitä se on. Tämmöistä selviää ihan helposti, kun osaa tehdä sen. Se on sen tekemisessä se salaisuus. Ja sitten kun me luulemme, että se on siinä, että tulee makea olo. Kyllähän se tulee, mutta se tulee vain sen vuoksi, että on tehnyt jotain, joka on hyvin pelottavaa, joka on hyvin vaativaa, joskus suorastaan vaikeaa, joka on rasittavaa, joka vaatii paljon vaivaa ja niin edelleen. Siihen meidän pitää osoittaa lapsemme, kannustaa häntä tekemään se, koska sen jälkeen tulee se, että pääsee eteenpäin ja kun on päässyt eteenpäin, tulee tosi miellyttävä olo, minä tein sen. Ja tämä ikään kuin taito näyttäisi puuttuvan sitten useimmilta. Siis en mä väitä kaikilta perheiltä, kaikilta vanhemmilta, mutta tämä on se,
mikä kuitenkin on niin valtavirtaus. Meidän lapset on kovin onnettomia, ne on kovin arkoja. Ja siitä seuraa juuri se, että sitten ne ovat usein sitten koulussa, varsinkin jos on pojista kysymys, ne alisuoriutujia. Tai sitten kun jos tytöstä on kysymys, niin sitten ne kyllä suoriutuu, kun ne on erittäin stressattuja. Ja missä se näkee? Se näkee esimerkiksi siitä, että lapsuuden ja nuoruuden ajan masennus on lisääntynyt voimakkaasti. Samoin itsemurhat, samoin erilaiset tämmöiset henkisen tason vaikeudet, mutta ennen kaikkea siellä on yksi tärkeä salaisuus ja se on stressi. Lapset on hyvin stressattuja. Huomatkaa, se on suora seurausta siitä, että aikuiset eivät ihan oikeasti tue, vaan ne pistää lapsen sälytettäväksi. Heidän pitää itse hoitaa asioita, joihin hän ei ole vielä kykenevä. Ja sitten kysytään, mihin ne lapset sitten ovat kykeneviä. Mulla on joitakin kuvia. Tässä on tämän illan nimikin. Mutta sitten siellä on pari muuta kirjaa. Uskalla olla lapsellesi aikuinen. Sieltä löytyy tämä viimeisin, joka on viime vuodelta, Kuka kasvattaisi lapsesi. Ja sitten minulla on kolmantena tässä, tämä vaan niin sen takia mä tätä myös suosittelen luettavaksi. Tämä Jonathan Haidtin kirja Ahdistunut sukupolvi. Tämä on niin hieman perusteellisempi, hieman vielä tieteellisempi kuin mitä meikäläisen kirjat, tai viimeinen tämä Miten kasvattaisin lapseni, niin se on Aulikki Uskin, joka on erityisopettaja hänen kanssaan yhdessä kirjoitettu, mutta näissä on tietyllä minunkin pääsanomani, mutta siis tämä Ahdistunut sukupolvi, se on sellainen kirja, että Haid on käyttänyt käytännössä ihan samoja lähteitä, mitä minäkin. Että se kertoo vähän laajemmin, vähän perusteellisemmin, ikään kuin mitä kaikkea siellä taustalla on, minkälaista tutkimusta ja niin edelleen. Mutta tämä on hyvin hyödyllinen kirja kaiken kaikkiaan. Esimerkiksi siellä on tämmöinen, kun kuva teille kuvaa tämmöisestä kokeilusta, sitten tehtiin Arizonassa. Tässä takavuosina, en tiedä, vaikka olisi vieläkin osittain käynnissä tämä projekti, kun on siis tästä Marsin menosta kysymys. Ja sinne pitäisi tehdä semmoinen kupla, jossa olisi niin kuin katettu tila, jossa olisi kasvillisuutta, jossa olisi kaikkea tämmöistä semmoista ekologiaa, jossa ihminen pystyy elämään. Siis tämä tulee olemaan erittäin vaativa ja hankala asia. Siis kuvitelkaa, että me muutetaan tuonne avaruuteen johonkin planeetalle, jolla ei ole ilmakehää, jossa ei ole mikrobeja, jossa ei ole niin sitä edellytystä, mitä meillä on. Monet kuvittelevat, että se on vaan se, että sinne pitäisi saada happea ja sinne pitäisi saada tämän. Mutta ei se ole, sinne pitäisi saada koko ekologia. Ei ihminen voi selvitä ilman niitä miljoonia ja miljardeja pieneliöitä, joita ympärillämme on. Kaikki muodostaa sen kokonaisuuden, mistä me hengitämme, mistä meidän elimistömme elää. Elimistömme ei voi toimia niin kuin tyhjästä. Se vaatii niin kuin sen kaiken. Ja sen takia, kun tätä siis harjoitellaan maanpinnalla, tehdään pienoskoossa, vaikka täällä on sama painovoima, ja siis edelleen kuin maassa, ja silti niin siellä kasvatetaan alusta pitää kaikki. Tehdään niin kuin suurten kuvujen alle maailma, jossa eletään avaruuselämää. Tämä on vuosikaudet sellainen projekti ollut käytännössä. Otan vain yhden esimerkin, mitä siellä kuvun sisällä tapahtuu. No siellä esimerkiksi, koska siinä pitää kasvillisuutta saada, että syntyisi happea. Ja se happi taas on tarpeellinen hengityksen ja muun elimistön kannalta. Mutta sitten kun siellä kasvatetaan puita, niin niiden pitää olla nopeakasvuisia, jotta saisi nopeasti sinne sitä vihreää, joka tuottaisi paljon niin kuin elämisen edellytyksiä. No kun sitten niitä puita siellä kasvatetaan, niin kas kummaa, nehän kasvaa muutamassa vuodessa aika korkeiksi.
ja sitten ne kaatuu. Ne romahtaa. Ne ei pysy pystyssä. No minkä takia ne ei pysy pystyssä? Ne samat kasvit täällä pysyy pystyssä, kun ne kasvaa siellä lähiviidakossa. Mutta se puun alla ne ei pysy pystyssä. Ja vastaus on yksinkertainen, siellä ei tuule. Tuuli on tarpeellista, että puusta tulisi vahva. Koska kun tuulee, se taivuttaa puuta ja se puu joutuu vastustamaan sitä taivutusta. Ja silloin se kehittää siihen kudoksia, siis se kasvaa, niin että se koko ajan kasvaa niin vahvaksi sitä tuulta vasten. Ja kun tuulee eri suunnista, se kasvaa niin vahvaksi eri suuntiin, kaikkeen niiden tietysti vallitsevan tuulen suhteen. Ja sitten kyllä saaristossa viimeistään niin näette, miten puut tulevat erittäin vahvoiksi ja erityisesti niin siihen vastatuuleen, mistä mereltä kun tuulee, erityisesti siihen suuntaan. Mutta ilman sitä tuulta ne kaatuisivat. Ei mänty nyt kaadu niin helposti kuin nämä nopeakasvuiset puut, mutta kuitenkin niistä tulee heikkoja. Niin te voitte ymmärtää, niin se koskee koko elämää. Elämä tarvitsee vastusta tullakseen vahvaksi. Ja sen takia meidän pitää jollakin tavoin järjestää lasten kasvu niin, että siellä on vastusta riittävästi, että he voivat sitä vastusta vasten ikään kuin raapia kynsiä teräväksi ja tulla vahvoiksi elämään tätä elämää. Tämä on niin se tavoite kasvatuksessa. No nyt sitten joka tapauksessa niin tuosta. No niin, se saa eteenpäin vaan. Tässä on joitakin tommosia, mä ajattelin tämä. Sitä ikivana kaavio, tai ikivana 60-luvulta lähtien tämmöisiä on piirretty, joka kuvaa tämän kasvatuksen tämmöisiä peruselementtejä, tai kun on tutkittu sitä, miten vanhemmat voivat vaikuttaa lastensa kasvamiseen, siis just siihen, että ne tulisi vahvoiksi elämäänsä, niin on käytetty tämmöistä nelikenttää, missä niin kuin tuossa pystysuorassa näette, niin siellä on ylhäällä toi saatavilla ja alhaalla vaikeasti saatavilla ja kylmä ja ylhäällä tämmöinen lämmin. Siis tämä on ikään kuin tämmöinen, puhutaan rakkaudesta ja siitä, että rakkaus on vähissä, rakkaudettomuudesta puhutaan, tai ainakin aikuiset ovat kylmän tyyppisiä noin hengeltä suhteessa lapsiin. Ja sitten tämä oikea vasen muuttuja, niin siellä vasemmalla siellä voi sanoa, että on tämmöinen niin vapaa maailma, on aikuiset pitää matalaa vaatimustasoa ja sitten oikealla maailmalla, missä aikuiset pitää korkeaa vaatimustasoa. Ja sitten kysytään, että kun pistetään tällainen ristikkäin, niin syntyy 4 lokeroa. Kysytään, mikä näistä lokeroista tutkimusten mukaan on paras lapsen kehityksen kannalta. No te ehkä tiedätte, että oikea yläneljännes, se on ylivoimainen. Siis tämä ei ole mikään mielipide, vaan tässä on taustalla se on 60 vuotta tutkimusta, maailmanlaajuista tutkimusta, suuria aineistoja, ei mistään kymmenistä tulosta, vaan puhutaan miljoonista. Suurilla aineistoilla me tiedämme, että ylivoimainen tapa kasvattaa lapset vahvoiksi elämään tätä elämää on se, että aikuiset toimii niin, että ne ovat lähellä, ne on saatavilla, ne on lämpimiä, siis tämä rakastava aikuinen, jolla on lämmin syli. Ja siis se lämmin syli on lähellä. Siis kyllä kaikilla on periaatteessa lämmin syli. Ja siis mä olen tavannut monia, mä olen ollut aika monessa mukana tässä viimeisten 10 vuosien aikana, niin kyllä mä olen tavannut paljon sellaisia vankeja, jotka on pitkään vankilassa. Ja niillä on erittäin lämmin syli, mutta se on täysin teoreettinen. Ne rakastaa koko kaikki lapsia. Siis kaikki isät ja äidit rakastavat lapsia.
Mutta sitten se on vaan se, että se ei konkretisoidu. Siis jos on siellä vankilassa eikä näekään lasta, niin se on ihan sama. Se on kuulkaa yksi haile, vaikka rakastaisi vaikka kuinka paljon. Ei se mitään vaikuta siihen lapseen. Lapsi tietää vaan, että se on pois. Semmoista ei ole. Semmoista kuin isä. Se on se lapsen tieto. Ja isällä on toinen tieto, hän rakastaa lasta. Hän voi itkeä siellä rakkautta. Lapsen kannalta yksi haile. Se ei ole niin yksinkertaista. Siis rakkaus ei kulje iloinen halki. Se on jotain semmoista, joka pitää olla käsikosketeltavissa. Lähellä ja lämmin. No niin, ja sitten on, jos ajatellaan, mitä kaikkea siis tämä saatavilla on lämmin, että ollaan lähellä, ja sitten pidetään korkeaa vaatimustasoa. No olen tästä korkeasta vaatimustasosta puhumassa, koska vastakohta on matala vaatimustaso. Ja tämä matala vaatimustaso on just sitä, että haluaisit sä lähteä ja kotiin. Eikö kannattaisi vähän lukea sitä matikkaakin? Eikö vähän kannattaisi miettiä elämäntapoja, ettei sitten ihan tonnikäisenä vielä rupesi niin viinan kanssa lontraamaan, niin edelleen. Meillä on heiveröiset vaatimustasot. Ja se johtaa sitä, että meillä on varsin yleistä just tämä. On matala vaatimustaso ja paljon rakkautta. Siis mä en epäile isien ja äitien rakkautta. Mutta kun se yhdistyy matalaan vaatimustasoon, niin siitä seuraa lapsen kasvun ja kehityksen kannalta katastrofi. Tämä on siis tämä kurlinvanhemmuus. Siitä voidaan käyttää monia nimityksiä toki, mutta tässä nyt on käytetty tätä kurli-sanaa. Siis puhutaan helikopterivanhemmuudesta tai yleensä se, että vanhemmat pelastaa lapsensa pulasta ja pulvasta ja ne antaa niin helpotuksia ja ne eivät saata lapsiaan kiusauksia eli vaikeuksia sillä tavalla, että ne joutuisi kohtaamaan jotain semmoista, että joutuu ponnistelemaan. Ja se, että se joudu ponnistelemaan, se kaataa ne puut. Ja sellaisella tavoin se kaataa niin kuin lapsen. Ja sen takia meillä on yleisesti käytössä tämmöinen, siis kun näistä 4 vain yksi on paras ja sitten on toiseksi paras, mikähän olisi toiseksi paras. Siis tutkimusten mukaan se on tämä autoritaarinen kasvatus, joka on tämmöinen komentotalous. Siis se ei ole niin huono kuin luullaan. Se on toiseksi paras näistä 4, kolmanneksi paras eli toiseksi huono on tämä kurlinvanhemmuus ja 4. huono on tämä hylätty lapsi. Että siellä puhutaan niin laiminlyöväksi vanhemmuudeksi. Matala vaatimustaso, ei olla läsnä, ei olla saatavilla. Se on tilanne, jossa vanhemmat tekevät ties mitään ja lapset on kotona kuin pellossa, ottavat oman ruokansa jääkaapista, jos siellä sattuu jotain olemaan, menevät nukkumaan, kun ei enää jaksa valvoa ja sitten luurailevat, missä luurailevat ja minkä takia. No kun ei siellä kotona ketään, jonka tämän takia siellä kannattaisi olla. Niin se on tietysti kaikkein valitettavin, mutta se on aina ollut keskuudessamme. Sillä ei ihan hirveän paljon voi ainakaan yhtäkkiä. Kaikkein eniten voi olla kurlingille. Sitten mikä on tuo oikea yläneljännes, sillä ei tarvitse voida mitään. Mutta uskokaa tai älkää, se on yllättävän harvinainen. Se on tämä. Se on tämä imperatiivi. Mutta silti niin siis nämä sotketaan keskenään. Autoritaarinen ja auktoritatiivinen on 2 eri asiaa. Ne eivät ole ollenkaan sama asia. Mutta sanotaan, että tämä autoritaarinen kelpaa kohtuullisesti. Että siellä niin vanhemmat osaa määrätä asioita ja pitää lapset tietyllä tavalla aisoissa. Se on ihan ok. Se on hieman kylmää lapsuutta, välillä hyvinkin kylmää lapsuutta. Mutta siitä kyllä selviytyy paremmin kuin näistä 2 muusta. Mutta ylivoimainen on tämä ikään kuin jossakin lämpimässä ja rohkaisevassa suojassa lapsilla on motivaatio ja intoa yrittää, pyrkiä, kehittää, ponnistella niin edelleen. Se on se, mitä tavoitellaan. Eikä sitä tavoitella minkään turhan vuoksi,
vaan ihan elämän vuoksi, että tulisi vahvaksi elämässä. Tulisi vahvaksi elämään tätä elämää. Ja sen vuoksi me voi sanoa, että stressitekijä täällä on se, joka lopuksi määrää sen, mitä niin lapsista tulee. Toisin sanoen, käyttääkseni tämmöistä Hasse Karlssonin, tämä psykiatri, joka on nykyään Turun yliopistossa hommissa. Aikaisemmin oli Karolinska instituutissa Ruotsin puolella, mutta tämä on käyttänyt tämmöistä sanontaa, että stressi kaataa tai kasvattaa lapset. Meidän pitää ikään kuin altistaa lapset stressille. Mutta tässä on niin kuin semmoinen, että ei kuinka paljon tahansa. Että jos sitä on liikaa, niin sitten menee överiksi. Lapset ei selviydy, ne kaatuu. Jos sitä on liian vähän, lapsista ei tule vahvoja. Niitä tulee stressiä sopivasti. Se on se elämän ikään kuin se tärkein kehittävä voima on se, että sinne tulee stressitekijä. Mutta kun aikuiset haluaa pelastaa lapset stressitekijältä, siitä seuraa just, että lapset vaatimattomasti kykenevät selviytymään elämän tuottamista stressitilanteesta. Sen takia tulee se masennus, sen takia tulee se arkuus, se, jossa ei luota itseensä. Ja sitä netti sitten vielä tulee pilaamaan sitä vähänkin. Siis kun ollaan vain niin virtuaaliyhteydessä, niin lapsista tulee erittäin arkoja olemaan yhdessä silmätysten toinen toistensa kanssa. Se on tämän päivän vitsaus. Ne voi olla erittäin hyvin siellä kammioissaan, nettiyhteyden päässä, heti kun tapaa ihmisen, samanikäisen, silmästä silmään, ja pitäisi ruveta keskustelemaan. Nämä on ihan pulassa. Suur osa on ihan pulassa. Siis se on ihan sama juttu, että se on niin luojan kiitos, on kerta kaikkiaan hienoa, että te olette täällä tänään. Siis kun on niin helppo mennä tilaisuuksiin, jos voit kotona katsoa sitä läppäriä silloin tällöin, kun sieltä tulee virtuaalisesti joku esitys ja sitten menee välillä keittää kahvia ja taas tulee katsoa jonkun pala ja niin edelleen. Mutta ei tarvitse ollenkaan nähdä sitä, että olisi niin tekemisissä niin silmikkäin ja korvikkain sen asian kanssa yhdessä toisten kanssa. Siis se luo jotain niin semmoista, joka rohkaisee ihmistä, kun eletään se yhdessä. Sen takia mä en pidä muita esityksiä kuin sellaisia, joissa olen teidän kanssa. Ja me olemme tekemissä keskenämme, emme virtuaaliyhteydessä. Niillä on oma paikkansa, niillä on oma arvonsa, mutta tämän tyyppisiä asioita voidaan opetella vain yhdessä. Siis voi sanoa, että tämmöinen ikään kuin luoda niin kuin sellainen yhteinen ymmärrys ja sellainen kokemus, etteihän me ollakaan yksin tämän asian kanssa. Ja kun teistäkin suurin osa on täysin samaa mieltä mun kanssa, mutta te ette toteuta sitä samaa mielisyyttä, koska kukaan muukaan ei toteuta, niin te teette niin kuin kaikki muutkin, eli te teette himpun verran huonommin kuin mitä itse toivoisitte. Ja sen takia, kun me ollaan tässä yhdessä, niin te osaatte niin kuin yhdessä toivoa paremmin, ja tiedätte, muutkin ovat teidän puolellanne, ja silloin teillä on helpompi tehdä niin, että sanoo, että kun tulee se seuraava läksyluku tuokio, niin ette tyydykään siihen, että sanotte, että joko olet lukenut läksyä, niin lapset sanoo, joo, ja huomenna ei ole mitään läksyä. Ai jaa. Ei se mene koskaan näin. Lapset aina sanoo näin, varsinkin jos on poika. Se kuuluu ihan tähän niin pojan alkuperäiseen luontoon, sen luonnolliseen elämään. Pojat ovat sellainen sukupuoli. Ja tytöt taas toisella tavalla, ne on vähän tunnollisia, mutta ne on sitten hyvin stressattuja siitä tunnollisuudesta. Se taas sitten liittyy hieman biologiaan sekin. Joo, mutta tämä... No niin, vähitellen tarvitaan sitä ennen. Mä kuitenkin käytän yhden puheenvuoron, otetaan sitten aivopuolella. Ota tuo vielä ensin se. Yleisestä kysymys. Joo,
Joo, ole hyvä. Käyn tietysti miettimään sitä, kuka on vanhempia mennyt täydelleen, ja täällä on osalla tuskanikkää ja osakaputta heittää olkaa, hyvin on mennyt ja täydellistähän ei tule, mutta onko tulkinut oikein, että tämä viesti, että jos lapsuus menee vuodesta 1 vuoteen 18 ja sit mitä nuorempana lasta pystytään ohjaamaan niin autoriteettisesti, se on tietysti sitä parempi, mutta voisin olettaa, että tämä niin kumuloituu tämä homma, että mitä enemmän autoriteettista vanhemmuutta, niin sitä parempi, koska siihen tulee tietysti nämä kaikki elämänmuutokset ja kaikki, että nyt oltiin vähän alussa, tuli erot ja kaikki muut systeemit, että nyt mennään vaan pois olevaksi ja sitten mennäänkin takaisin autoritäärisesti. On niin vaikeaa, että kurlataan tämä tilanne tässä, että pyritään taas sinne autoriteetin puolelle. Se varmaan niin se viesti, että mitä enemmän sitä hyvää kasvatusta, niin kaiken mukaisesti pitäisi niin tuoda hyvää lapsuutta. Ja toinen mikä tuli mieleen, että jos ollaan siinä tilanteessa, että sulla on nyt tuollainen taapero-ikäinen, mikä tuossa alkaa vasta miettimään näitä juttuja niin kuin itse. Sitten jos onkin tämmöinen, että tulee tämän tilaisuuden. Perhän meidän mukaan onkin 2-13 lakia, että tämä on mennyt ihan viikkoa tämä homma, niin onko tämä homma vielä pelastettavissa? Erittäin keskeinen kysymys. Nämä aivokuvat, joita mä kohta esitän tässä, on tämä halkileikkaus aivoista, mutta sen lisäksi minulla on tietty kuvasarja, joka kertoo aivojen kehityksestä. Se osittain valaisee tätä kysymystä, mitä esität, mutta tulkoon nyt jo heti sanottua, että tietenkin kun ensimmäiset vuodet on kovin tärkeitä, ne on samalla vuosia, joita se lapsi itse ei tule muistamaan. Ja siis se merkittävä asia tässä on se, kun te varmaan kaikki olette kuulleet tästä aivojen plastisuudesta, eli muovautuvaisuudesta. Että varsinkin pienten lasten aivot on erittäin muovautuvia. Nehän muovautuu kokemusten, elinympäristön vuorovaikutuksen, siis kaiken suhteen, mikä ympärillä tapahtuu, niin lapset imevät aivoihinsa ja ne aivot kehittyvät ikään kuin vastineeksi, vastaukseksi siihen, mitä ympärillä tapahtuu, ne pyrkii sopeutumaan tähän ja ne muovautuu sitten sen mukaan. Ja sitten se muovautuminen on hyvin kiihkeää ja nopeaa varhaisina vuosina ja myöhemminkin se on, se laajenee ja samalla tietysti niin kuin harvenee. Ja se ei ole ihan yhtä kiihkeä. Mutta siinä on yksi merkittävä asia, että aivot eivät muovaudu taaksepäin. Se olisikin aika merkillistä. Siis me ei voi tehdä niin kuin aikamatkaa taaksepäin. Siis se on niin hullua, kun kaikki luulee, että esimerkiksi terapian avulla voitaisiin mennä sinne varhaisimpiin aikoihin ja siellä tehdään jotain, joka muuttaisi niitä varhaisempia aikoja. Mutta se olisi niin kuin ajassa taaksepäin menemistä, se olisi aikamatka. Ei semmoista voi, ihan oikeasti semmoista ei voi tehdä. Me emme voi tehdä vaikutuksia taaksepäin. Voimme tehdä vaikutuksia vain eteenpäin. Että aivot ovat muovautuvia vain tulevaisuuteen näin, eivät muovaudu taaksepäin. Ja sen takia se on peruuttamaton. Kaikki on aina peruuttamaton. Ja sitten siinä on niin toinen asia on se, että tietenkin sen päälle, mitä aikaisemmin on tapahtunut, voidaan rakentaa uutta. Jos siellä aikaisemmin on tapahtunut jotain sellaista, joka on kehityksen kannalta vaurioittavaa tai hankalaa tai jarruttavaa, niin me voidaan kehittää jotain uutta, joka on vahvempaa, joka on parempaa, joka on eteenpäin vievää. Ja se ikään kuin peittää sen toisen. On vahvempi voima, joka pitää kurissa sen heikomman voima. Näin voidaan toimia ja vain näin voidaan toimia. Ja sillä tavoin, että ei ole niin mikään niin ehdoton juttu, että kaikki olisi menetetty, vaan koko ajan voidaan niin uusi. Siinä on vain yksi asia ja se on se, että se tapahtuu hieman erityyppisesti. Siis me menetetään niin varhaislapsuus ja me voi tehdä samalla tavalla kuin varhaislapsuudessa tehdään. Ja siinä tullaan niin tähän, mikä on niin tietoista ja mikä on tiedostamatonta. Siis varhaislapsuudessa, jolloin tietoinen pyrkimys ei ole vielä kehittynyt, mä kohta näytän, miksi se ei ole, niin siellä
tämä kehitys tapahtuu vaistovaraisesti ja ilman tietoista ohjausta. Lapset ikään kuin imee itsensä. Siis puheen oppiminen, siis äidinkielen oppi on just semmoinen asia. Et kun siis lapset oppii 2 ikävuoteen mennessä, niin alkeet sitten jo alkaa olla tässä äidinkielessä. Ja siis suomalaiset lapset oppivat suomen kielen, japanilaiset lapset japanin kielen, mutta se ei tarkoita, että suomalaiset osasivat japania tai japanilaiset osasivat suomea, vaan ne oppii vain sen ympäristönsä kielen. Lapsen aivot muovautuvat siihen kieleen, mitä ne isä ja äiti ja lähiympäristö käyttää. Ja sitten ikään kuin se oppiminen on täysin vaistovarasta, täysin tämmöistä ei-ohjausta. Siis sitä ei ohjata mistään, vaan se tapahtuu niin kuin sanotaan peilaamalla. Lapset ikään kuin peileen, sinne tulee niin kuin se puhe ja lapset peilaa sen puheen takaisin. Se on tämmöinen niin kuin peilaavaa vuorovaikutusta, millä ei ole mitään tekemistä tahdonalaisuuden kanssa. Ja sitten myöhemmin voidaan opetella erilaisia kieliä. Sanotaan, että siis tämä peilaava vaihe se on sama kuin leikki-ikä, siis tuonne 5-7 ikävuoteen asti. Ja sen jälkeen, kun me tullaan tästä just 5 eteenpäin, niin silloin voidaan opetella kyllä kieliä aika tehokkaastikin, mutta ne opitaan eri tavalla. Käytännössä se yleensä tarkoittaa sitä, että on vaikea enää oppia intonaatiota. Opitaan kyllä teknisesti kieli, mutta ei osaa tehdä, se ei kuulosta alkuperäiseltä. Että sitten voidaan tehokkaasti oppia kieliä aikuisena, mutta se on eri tapa oppia kuin pienen lapsen ehkä kuvaa just sitä eroa. Mutta mistä se kaikki niin seuraa, niin aina menen suoraan tähän. Tässä ennen kuin mennään sitten yhteisiin puheenvuoroihin, niin minulla on täällä nyt sitten kuvasarja, jotka on lapsen aivoista sillä tavoin eri kehitysvaiheissa. Tämä vasemmalla äärimmäinen kuva ylhäällä, siis sivusta kuvattuna alhaalla, päältäpäin kuvattuna siinä on alle 5-vuotiaan aivot. Siis 4-5-vuotiaana kuvattu tämmöistä magneettiresonanssikuvausta hyväksi käyttäen. Ja sitten nämä värjäykset, niillä vaan halutaan niin kuin havainnollistaa sieltä joitakin asioita esiin. Ja mä tässä nyt vaan pyydän teitä tarkkailemaan yhtä asiaa. Ja se on, mä nyt vaan näytän tuossa keskimmäistä kuvasta. Se on tämä. Täällä on aivojen etuosa. Tämä näin etuotsalohko. Ja siis me tullaan niin kyvykkäiksi johonkin tiettyyn asiaan. Se vaatii välttämättä sen, että aivoissa niin tietyt asiat ovat kehittyneet riittävän pitkälle. Että aivoissa kehitys tapahtuu tälle kerroksittain. Että ensin opitaan yhteenlasku, sen jälkeen on helppo oppia vähennyslasku, mutta sitten kertolasku, se on ikään kuin astetta kovempi juttu, ja se voidaan oppia vasta, kun on yhteenlasku ensin opittu. Ja sitten jakolasku, ja sen jälkeen prosenttilaskut ja niin edelleen. Siis ne tulee vain kerroksittain, niitä ei voi tehdä toisinpäin. Ne opitaan niin kuin pienemmästä ikään kuin vaativampaa. Ja tällä. No niin, mutta jos katsotaan, että kun sitten meidän tarvitaan niin kuin nimenomaan nämä etuotsalohkot, ne on niin kuin se elin, jolla viime kädessä ihmisestä tulee ihminen. Niin se vaatii siis hyvin monta vuotta ennen kuin etuotsalohkot on kehittyneet siihen pisteeseen, että ne on valmiit tekemään sitä tehtävää, mikä niillä on varattu. Ja se tehtävä on tämmöinen tahdonalainen ja tietoinen asioiden hallinta. Se on ikään kuin lennonjohtomme, josta käsin me tehdään valinnat, päätökset, ennen kaikkea niin kuin arvopohjaan nojautuvat päätökset. Ja sen takia tämmöinen arvopohjaan nojautuvia päätöksiä ei voi tehdä ennen kuin aivojen etuotsalohkot on niihin valmiit. No milloin ne siihen valmiit? Voisiko 4-5-vuotias tehdä arvoihin perustuvia valintoja ja päätöksiä? Vastaus. Ei mitään mahdollisuuttakaan. Entä voisiko, siis seuraava kuva täällä näin
on 8-vuotiaan aivoista. Voisiko 8-vuotias tehdä arvoihin perustuvia valintoja ja päätöksiä tai vertailuun perustuvia päätöksiä? Onko tämä parempia kuin toi tai jotain semmoista? Vastaus: ei mitään mahdollisuutta. Ei siellä aivoissa ole semmoista organismia tai semmoista organisoitua toimintaa, jolla voisi tehdä tämän tyyppisiä päätöksiä. Siitä huolimatta tämä aikakausi on semmoista. Jo 5-vuotiaat päiväkodeissa, niin siellä ne pistetään tekemään arvovalintoja, esimerkiksi kuinka hyvin se piirustus sujuu tai yleensä. Tai sitten niin kuin tämmöiseen, voisi sanoa, tunnekommunikaatioon liittyviä valintoja, että mitä tarkoittaa niin kuin se, että ollaan niin kuin ystävällinen tai niin edelleen, että mihin arvopohjaan se perustuu. Ei mitään mahdollisuuksia. No siis milloin ne mahdollisuudet tulee? No sitä varten niin ensinnäkin pitää just tarkastella aivojen tätä etuosaa. Ja siis tämä sininen väri kertoo sen, miten kypsiä aivot on, kun tekevät tiettyä tehtävää. Mitä enemmän sinistä, sen valmiimpi aivot ovat biologisesti. Ja sitten kun huomaatte, että 4-vuotiaan aivoissa siellä on jonkin verran sitten tätä kykyä, mutta jos katsotaan, tässä on tämä aivojen alkileikkaus, niin se on se sininen, mikä siellä näkyy, niin se on tämmöinen orbitofrontaalinen aivopuoli. Se on kehittynyt. Se kehittyy 3 ikävuoteen mennessä. Se on esimerkiksi, kun me puhutaan empatiakyvystä, niin se tarvitsee, että tämä osa on kehittynyt. 3-vuotiaan empatiakykyyn tarvittava aivojen osa, se on valmis. Mutta kun mennään tänne ylempään osaan, etuotsalohkon aivokuori, missä tehdään nämä arvovalinnat ja päätökset, niin siihen se ei ole kehittynyt vielä aikaa. Ja nyt huomaatte, se sininen, mikä täällä 5-vuotiaalla on, niin se on just tämä alaosa. Tämä orbitofrontaalinen alaosa. Ylempää ei ole. 8-vuotias seuraava kuva, ihan aavistuksen verran siellä rupeaa viriämään, mutta niin vähän, että sillä ei ole käytännön merkitys. Sitten tullaan 12-vuotiaiden aivoihin, ja sieltä tämä sininen alkaa, ja täältä tulee vastaan sinistä, ja se alkaa niin vähitellen niin sininen. Se on toi suurin piirtein 12, on se ikävuosi, jolloin tämä aivojen etuotsalohkot alkaa kehittyä. Ja sitten kun on kehittyneet, niin kun ne on valmiit, niin ne ovat sitten se työkalu, jolla tehdään arvovalinnat, päätökset ja tämmöiset tahdonalaisesti niin viritetyt valinnat yleensä. Ja sitten se tarkoittaa, että 12-vuotiaana se alkaa viritetty kehitys, niin se tarkoittaa sitä, että nämä ei vielä ole juuri lainkaan kykeneviä, vaan niin kuin ihan vähän vai tekevät tämmöistä. Sitten me mennään seuraavaan kuvaan, joka on tämä on 16-vuotiaan aivoissa. Ja sitten nyt on tapahtunut. Siellä on sinistä. Se tarkoittaa, että nämä on virittyneet, nämä etuotsalohkot. Nämä on kykeneviä tekemään arvovalintoja, tekemään päätöksiä ja hallinnoimaan myös tunteitaan tahdonalaisesti tiettyyn rajaan asti, mutta ei vielä täydellisesti. Mutta aika pitkällä on jo kehitys. Seuraava kuva on 20-vuotiaan aivoista. Se on jo aivan erinäköinen. Nämä on varsin päteviä arvioimaan arvoja, hallinnoimaan tunteita ja niin, siis säätelemään itse, koska säätely on tunnesäätelyä. Enimmäkseen se on tunteiden säätely. Koska tässä iässä ruvetaan hallitsemaan sitä asiaa. Ja tämä kehitys jatkuu. Se on tänä päivänä arvioitu, että tarvitaan 25-30 vuotta ennen kuin aivot on valmiit, ennen kuin on kypsät. Siitä sinistyminen jatkuu sinne 30 ikävuoteen asti. Sen jälkeen ei tule enää lisää. Ja se aikuisuus on ihan hedelmällisimmillään silloin. Mutta sitten huomatkaa, että 20 vuotta kestää lapsuus. Se on nähtävissä aivojen kehityksessä. Se on hyvin perusteltua, että se on suurin piirtein
tämän pyttäin. Mutta tämä tästä ja tämän pohjana voidaan mennä sitten yhteisemmin keskusteluun. Tuossa tuli Keijon vuonna 1998 varmaan, kun oli Kuvalehdissä tämä otsikko. Olen niin vanha. Tosiaan tästä Keijoa kun kuuntelin, niin muistin esikoinen 52 vuotta sitten sanoi tyyneneet silmissä 8-vuotiainen isälle, että jos joskus sanoisit, että menisitkö, tekisitkö, hakisitko, että aina sano mene, tee ja hae. Että näitä näkökulmia asiaan varmaan löytyy, mutta nyt mä annan Hanna-Pikalle mikrofonin. Kiitos paljon. Onks lämmin tunnelma? Kellä muulla on tuskanhiki päällä? Ainakin pikkusen. Ihan oikeastaan. Jarkkiskin näytti peukkuu siellä. Oliko se mä ajattelen tuskan hielle? Ei kai sul sentään ole. Hyvä. Meillä on aika juossut aika ripeästi tänä iltana, joten mennään tämän paneelin suhteen aika pitkälti niin kuin suoraan asiaan. Ja tietysti minä olen niin älyttömän ylpeä. Tässä istuu Terno. Hän on niin kuin tavallaan vähän niin kuin kokemusasiantuntijana täällä. Mikä sulla on fiilis? Jännittääkö? Haluatko sanoa jotain ennen kuin aloitetaan keskustelemaan? Mä haluaisin vaan sanoa kiitos kaikille äideille ja isille siitä, että olette mahdollistanut ihmisen elämän ja siihen, että kaikilla lapsilla on äiti ja isä. Mä haluan vaan sanoa kiitos kaikille. Ja Krista kävi jo vähän kyynelehtimään. Hienoa. Hei, mutta tosissaan mennään asiaan. Meillä on nyt aika vähän sen aikaa enää jäljellä ja me haluan pitää aikataulusta suurin piirtein kiinni, koska täällä on varmaan paljon niitä perheellisiä ihmisiä, kellä saattaa olla ne taaperot siellä kotona ottamassa vielä niitä halipusui. Niin ensimmäinen kysymys. Ja sitten ehkä tulee vielä toinen sen jälkeen. Katsotaan. Minna. Menisin sanoa Tiinaksi jostain syystä. Minna on tuossa kellonkaan, eli jos alkaa rönsyilemään liian pitkälle, niin sori, pistetään puheenvuorot poikki. Toivon sellaista tiivistä koontia siitä omasta ajatuksesta. Eli minkälaista tukea tarvittaisiin nykypäivänä, tänä päivänä vanhemmuuteen, vanhemmalle? Tai siellä saat vastata myös nuoren näkökulmasta, jos haluat. Mutta mennään Kristasta liikkeelle. Joo, kiitos. Tosiaan työskentelen Mannerheimin lastensuojeliitolla. On 4 lapsen äiti itsekin, 3 aikuista ja yksi ekaluokkalainen. Vanhemmuuden tuki on se, joka nousee tosi vahvasti meidän toiminnassa ja varsinkin yksinäisyys ja se jaksaminen. Ja tänään kuultiin hyviä eväitä siihen kasvatukseen, mutta kyllä mä ajattelen, että se vertaistuki, mitä meillä MLL:ssä näyttäytyy, se, että sä pääset keskustelemaan toisen vanhempan kanssa ja pysyt peilaamaan ja huomaamaan, että en mä olekaan oikeasti niin huono ja mä en olekaan ainoa, joka tässä on epäonnistunut. Ja saada sitä peilauspintaa siihen omaan vanhemmuuteen ja vinkkejä ja vertaisuutta ja vielä siinä varhaisessa vaiheessa ennen kuin ne ongelmat kasautuu. Itse muistan silloin esikoisen kanssa menin vesijumppaan, vaikka onkin ollut sellainen jumppahirmu. Mulle tärkeintä on se saunahetki. Että mä saan jutella niiden muiden äitien kanssa. Ja siitä mä tiedän, että mitä me MLL:ssä tarjotaan, niin on myös tosi tärkeää. Kiitos. No, ykkös sulattele vielä. Minäkin sulattelen. Niin, tuolla olikin Keijo. Keijo ei tarvitse sulatteluja. Mehän tarvitaan kaikkea tukea, eli te vanhemmat. Mulla ei ole omia biologisia lapsia ollenkaan. Mun on hyvä puhua. Mutta mulla on yli 20 perhekotilasta. Ja kun heitä nyt alkaa itkettää taas. Mutta saa itkeäkin, aikuinenkin saa itkeä. Me tarvitaan, ensinnäkin vanhemman pitää uskoa itsensä. Että kyllä mä uskallan ja kyllä mä osaan. Ja sitten jos huomaa, että ei osaakaan, niin sitten yhteiskunnalla on kaikenlaisia tukia. On MLL ja on sossua ja ties mitä tukea, hakekaa sieltä tukea. Meille tuli yksi lapsi tuolta Helsingistä
yksinhuoltaja äiti, isä oli kadonnut Lappeenrantaan ja äiti ei jaksanut. Poika oli 8-vuotias, haistatti veet äitilleen ja huuteli ties mitä. Äiti sanoi, että polvet verissä meni sossulle ja sanoi, että auttakaa. Sitten he auttoi. Poika tuli meille ja tällä hetkellä on 36-vuotias noin Helsingissä ihanan lapsen isä ja sanoo, että kiva kun pelastitte minut. Yhteiskunnassa on paljon apuja, käyttäkää sitä ja vielä taas tukien, niin kuin Krista sanoi, se on hyvä. Tukeutukaa toisiinne ja olkaa vahvoja isiä ja äitejä. Äitien pitää vetää samaa linjaa, ettei lapset on fiksuja. Ne tietää, että käy äitiltä kysymässä, äiti antaa luvan, isä sanoo, että mene pois. Mutta vanhemmat vetää samaa linjaa, niin kyllä se sieltä. Ja kun me saadaan lapset pysymään hengissä, henkisesti sekä fyysisesti tuonne 18-20, niin kuin Keijo sanoo, että 20 on joku pointti, niin kyllä ne sitten pärjää, kun me ollaan rakastettu niitä. Anteeksi, että itketti, mutta tunnetta mahtuu maailmaan. Oletko jo valmis? Joo, eli niin, piti vähän itsekin miettiä, että mitä tähän nyt voisi niin heittää, että mitä niin tarvittaisiin. Siis eihän mua niin naurata nyt, mitä niin Keijo sanoi, että meillä on nyt se 4/5 lapsista on justiinsa niitä, jotka on jäänyt jotain vaille. Ja sitten me kohdataan ne sitten täällä koulussa ja varsinkin minä, joka on erityisluokan opettaja ja mun luokalla on oppilaita, jotka on poispotkittu muista erityisluokista just sen takia, että ovat niin vallattomia ja mahdottomia ja jotain pitäisi tehdä, niin ainoastaan mitä niin itsellä tulee mieleen se, että jos se niin mopo on jo karannut käsistä siellä niin kotona, niin luottakaa nyt siihen työhön, mitä me täällä koulussa tehdään ja tukekaa niin meitä. Täällä ollaan välillä niin valtavia haasteiden edessä. Ei ne mitään helppoja ole enää ne lapset, kun tiedätte, että jos tämmöinen 8-10-vuotias heittäytyy lattialle ja saa itkupotku raivareita, että ei ole kukaan niin asettanut niille niitä rajoja elämässään koskaan aikaisemmin. Ja sitten jos täällä eka kertaa ne kuulee, että te ei saa tehdä noin, että sä et työ ja sä et tee noin, ja se on minä, joka niin päättää näistä asioista, että näin se vaan niin menee. Niin kyllähän siellä niin otetaan yhteen ja koitetaan sitten pelastaa vielä se lapsi. Mutta se, että sitten minä vanhemmat lähtee sitten kyselemään siitä, että ei nuin saa ja miksi nuin ja näin, niin silloin välillä tuntuu, että nyt ollaan niin todella syvissä vesissä. Et kun vanhemmat itsekään tajua, että missä me ollaan menossa. Et mä oon nyt sen 20 vuotta ollut opettajana ja mä oon nähnyt sen, että miten oppilaat koko aika voi huonommin ja ne on koko aika haasteellisempia, mitä niin kuin meille tulee. Me ollaan kohta semmosissa niin kuin lirissä, että jos me ruvetaan oikeasti yhdessä tekemään tälle tilanteelle jotain. Ja olkaa kiitollisia siitä, että joku vielä yrittää tehdä jotain. Ei muuta. Haluatko Terno sanoa siihen, että minkälaista tukea nuoret tarvitsisi nykyään? No en nyt tiedä, onko sitä ehkä tukea, mutta ainakin itselle ja monen mun kaverin on ollut se, että isä ei ollut sillä kuvioissa. Se on kuitenkin kotona, mutta se ei ole niin kuin isä. Että moni mun kaveri ei pidä omaa isää isänä, vaan ne pitää jotain toista. Ja sellainen, mitä isä jos kannattaisi tehdä, on se, että pyytää omaa lasta tekemään asioita kahdestaan ja viettää aikaa ja kysyy niin kuin sellaisia asioita, mitä äidit esimerkiksi voi kysyä. Pitää nyt keskustelut, mitä äidit ei pysty pitämään. Ja ne ei oikeastaan muuta. Kiitos, toi on älyttömän hyvä. Olihan sun kuitenkin aika hyviä ajatuksia. Me niin kuin äsken tästä mietin, meillä oli vähän sellaisia tietysti peukku ylös ja alas tyyppisiä juttuja. Mulla on niin kuin 14-vuotias vanhin lapsi ja se nuorin on 8-vuotias ja tietysti mitä meillä pidetään. Me on demokratian kannattaja,
Meillä pidetään perhekokouksia. Kuinka moni muu tekee tällaista? Pöykku pystyy. Joo. En tiedä kuinka pieleen meni. Niissä neuvotellaan asioista yhdessä, mutta ehkä meillä nyt joku auktoriteetti on vielä olemassa. Nyt puhuttiin vähän, että yhteiskunta voi tukea, apukeinoja ja se vertaistuki. Mutta nyt jos ajatellaan, että niin kuin aika paljon keskustellaan siitä, että vanhemmuus on hirveän haastavaa ja vaikeaa nykyään. Tässä on monta henkilöä, kellä on eri näkökulmasta niitä kokemuksia niin kuin siitä vanhemmuudesta. Minä haluaisin oikeastaan kuulla teiltä, että minkälaista tsemppiä tai kannustusta tai vahvistusta työ haluaisitte tälle isolle porukalle antaa vanhemmuuteen nyt tästä kotiin viemiseksi. Keijolla tuli ihan älyttömän paljon faktaa, mutta nyt niin kuin muista näkökulmista. Mikä viesti vanhemmalle kotiin viemiseksi? Niin älkää tehkö asioista liian vaikeita. Ei elämä ole vaikea. Elämä on loppujen lopuksi aika simppeli, että aamulla noustaan ylös, me syödään se aamupala ja me lähdetään kouluun ja koulussa me opiskellaan ja me tullaan koulusta pois, niin, me tehdään läksyt ja sitten lähdetään ehkä käymään harrastuksessa, jos on vielä energiaa, niin ruutia ei tarvitse keksiä uudestaan, se on jo keksitty aikoja sitten, niin tehkää niitä vanhoja hyviä keinoja, mitä tekin olette joskus lapsuudessa joutunut kokemaan. Menkää ulos ja olkaa enemmän yhdessä ja vähemmän justissa niillä älylaitteilla. Ei tää on vaikea, tää on yksinkertaista. Ottakaa perusasiat käyttöön ja kyllä niin kuin elämä johdattaa sitten eteenpäin. Minä vastaan tähän kysymykseen tässä loppupuheenvuorossa, joka kestää 3 minuuttia 24 sekuntia. Joo, kiitos. Mä jaksan. Jatkan ehkä sillä yksinkertaisella neuvolla, että mä ajattelen, että perheen jälkeen tärkeimmät lapsen kasvu- ja kehitysympäristöt on varhaiskasvatus, koulu ja vapaa-aika. Ja jos sä yrität suorittaa ja suoriutua näistä kaikista yksin, niin kyllä sä väsytät itsesi. Joten mun ehkä neuvo on se, että kysy apua. Pyydä vaikka ihan sinne harrastuskuskauksiin. Perustakaa joku rinki. Tunne sen kavereiden tai sun lasten kavereiden vanhemmat. Tämä nyt on varmaan jostain hankkeesta tämä koko kylä kasvattaa ajatus, mutta kyllä mä itse ajattelen sitä, että me liian yksilökeskeisesti koitetaan niin kuin suoriutua ja suorittaa. Et musta on aika yksinkertaista, koska se vanhemmat tuo sitä, että he on väsyneitä tosi paljon meille niin kuin esille, niin pyydä apua. Haluatko Terno sanoa nykyajan vanhemmille jotain muuta? Äsken tuli isiin liittyvä kommentti, mutta onko jotain muuta vielä, mitä voisi huomioida? Mites Keijo? Niin, mietitkö tämä ajankulua? Tässä on myös pari kysymystä paperilla, johon mä haluaisin vastata, että mä oikeastaan voisin käyttää tässä nyt tämmöisen pienen hetken. Tämä on kuitenkin ihan tämmöinen lemppariaihe ja lempparikysymys. Näiden kanssa on askaroinut ja nämä on ollut kyllä kovin viehättäviä juttuja. Siis mä tarkoitan ihan oikeasti. Siis kun 3-vuotias heittäytyy maahan marketissa ja huutaa kuin palosireeni, niin mitä teet? Siis nämä on hienoja juttuja. Siis olkaa ylpeitä semmoista lapsesta. Sanokaa, että tosi hyvin huudettu, että vahva mies tai vahva tyttö, kyllä lähtee, mutta sitä karkkia ei osta. Siis me pelätään ihan turhaan. Siis lapsilla on oikeus ilmaista tunteittensa voimalla, niin kuin mitä ne haluaa ja kuinka paljon vaan ne haluaa. Ei siinä ole mitään sääntöä. Me sanotaan, hyvin huudettu.
Saisiko vielä kovempaa? Tämä kansa tykkää. Siis olkaa vilpittömästi sitä mieltä, että se on hieno. Se on erittäin tehokasta ja se on erittäin oikea oppista. Tunteissa ei ole mitään vikaa ja sitten häpeätte niitä, kun teidän lapsilla. Kyllä tunteet lähtee herkästi silleen, mutta ei se tarkoita, että pitää ostaa päinvastoin. Että se kun mä en osta, sehän tarkoittaa, että sä pääset lisää harjoittelemaan tätä herkkua. Että anna tulla vaan, ei osteta, mutta huutaminen sallittu. Se on niin kuin se perusviesti. Älkää morkatko tunteita, varsinkaan pienten lasten tunteita. Ottakaa ne hyväksyvästi vastaan. Sanotaan, kiitokset arvonannosta, että sä luotat minuun niin paljon, että mulle voi noin paljon huutaa. Että hienosti tehty. Kyllä ne aika nopeasti tietää, millä ne saa karkeaa. Siis tässä on monia ratkaisuja vähän isommille. Meidän esikoinen oli varmaan 5-vuotias, kun tämä kerran yritti tämmöistä juttua kaupassa. Hän teki vietävästi. Niin eli meillä oli karkkipäivä, mutta se ei ollut karkkipäivä, se on meillä ei ole karkkipäivä ja ei osteta. No sitten rupesi itkemään. Sydäntä särkevästi. Mä sanoin, että kyllä meidän perheessä lapsille karkkia ostetaan. Varmaan liikaakin. On yksi varma tapa, että milloin sitä ei osteta. Ja se on se, että kun itkun kanssa yrittää. Että kun sopii kokeilla. Ei ole koskaan itkenyt sen jälkeen. Ja karkkipäivät on pitänyt. Mutta tämän tapasta ikään kuin reilu urheilumieltä mä vähän kyllä peräänkuulutan, että jostain on tämmöisistä ytimistä se lähtee, mistä lapset voi tietää, onko se aikuinen turvallinen. Tehkää se turvallisella tavalla. Siinä ei saada olla ilkeyttä. Se on täydestä sydämestä. Ihankaa lapsenne voimaa. Kertokaa, että mulla on vielä enemmän voimaa. Mä en osta. Kiitos. Voimapeli. Hei, kuinka monella on muuten karkkipäivä käytössä? Peukkuäänestys. Eikö aikuisella saa olla vähän useammin? Mutta nyt meillä on valitettavasti ihan virallinen aika loppu, niin minä annan vielä Jarkkikselle puheenvuoron tähän. Toinen kysymys oli yleisökysymys. Toinen yleisökysymys, okei, tiiviisti. Ja sitten annetaan Jarkkikselle viimeinen puheenvuoro. Joo, tässä kysytään, mitä mieltä olet Niilo Mäki-instituutin ja Mannerheimin lastensuojeluliiton kehittämästä lukumummi- ja vaaritoiminnasta alakouluissa. Mä oon sitä mieltä, että loistava idea, menkää sinne vaan, ne tarvitsee teitä. Uskotko, että amatöörien osallistuminen alakoulujen arkeen on positiivinen asia? Kyllä uskon. Se on just ok. Kyllä tämmöistä, kunhan mummot pysyy hiukan aidoissa, että se vika usein on, siis vika, mutta siis osittain niin tähän ikään kuin meikäläiseen kuuluva vanha kansa on voinut perumaan tämmöisiä vanhoja periaatteita, kun ne tämän ajan hurmiossa ne pelkää, että se oli kuitenkin väärin, niin sitten yrittää niin kuin lepsuilla. Että sitä ei pidä tehdä, vaan pitää niin kuin reilusti olla se mummo ja vaari ja mummo ja ukki, joka niin kuin, ei siinä ollut ennenkään mitään vikaa. Se oli ihan hyvä. Siellä on sisällä hyviä periaatteita. Olkaa se, pitää olla vanhanaikainen silloin, kun on vanhaa. Tuosta kouluvaari- ja koulumummeli-hommasta, niin mä voin kertoa, että mä olen tuolla Haminassa kouluvaarina ja kyllä on ihanaa hommaa. Ja menkää mukaan sinne tarvitaan hyviä ihmisiä, jotka haluaa jakaa itseään. Mutta se on itse asiassa, te olette sen verran nuoria, mulla on Keijon kanssa täällä varmasti vanhimpia, niin siinä on hirvittävän hyvä, että on eläkeläinen, koska se vaatii sitoutumista ja jos ei voi mennä, niin silloin ei mennä. Mutta tämä loppupuheenvuoro. Uskalla olla lapsellesi aikuinen, se oli tämän päivän teema. Ja
kirjoitin tänne, kun tuota Keijoa kuuntelit, käytä lempeä imperatiivi. Mä luin hänen kirjansa ja siellä oli tämä lempeä, ystävällinen on ehkä synonyymi, lempeä imperatiivia. Ja sitten teille vanhemmille. Kysymys oli uskalla olla. Kyllä sinä uskallat ja oikeastaan sinun pitää uskaltaa. Olla lapsellesi aikuinen ja vanhempi ja kasvattaja. Kuka muu sitten se voisi olla kuin oma äiti tai isä. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin, samoilla linjoilla. Ja mä kannatan tuota rajat ja rakkaussysteemiä. On paljon muitakin, mutta se toimii. Lapsi tarvitsee lähelleen melko pitkäksi ajaksi, ja tässä todettiin, että se on se 20 vuotta, turvallisen aikuisen. Oman vanhemman, huoltajan, kasvattajan, äiti, isä, sijaisäiti tai sijaisisä. Isovanhemmatkin sillä taustalla. Sallikaa heidänkin tulla lapsensa lähelle. Koti kasvattaa ja yhteiskunnan asiaan liittyvät tahot tukevat kasvatusta. Koti kasvattaa. Se on vanhempien tehtävä. Muut tukevat. Jos tarvitset apua, hae sitä apua. Pyydä sitä. Ei ole häpeä pyytää apua näissä asioissa, kun sitä tarvitsee. Kasvattaminen on aika jo tosi kuluttavaa, kun tulee pystyä olemaan aikuinen, isolla kirjaimella täräytin tänne, jonka tulee kestää kitinät, valitukset, uhmat ja murrosian myllerrykset. Kauheita lapsia, mutta heidän pitää olla tollaisia ja teidän pitää kestää. Ja enemmänkin on häpeä, jollei pyydä apua syystä tai toisesta. Ei pyytämistä tarvitse hävetä, ei koskaan. On kovin tärkeää haluta olla mukana oman lapsen elämässä. Yhdessäolot, yhdessä tekemiset, lähelläolot ja halaukset, kuulemiset ja ennen kaikkea kuuntelemiset. Ne on erittäin tärkeitä. No sitten, mä en koskaan malta mieltäni enkä ole nytkään malttanut, niin otan esille lapsellenne erittäin tärkeän paikan. Eli tässä on nyt edustaja tässä mun vasemmalla puolella. Paikan, suluissa parempaa nimitystä en tähän saanut päähäni, jossa heitä kasvatetaan, jossa heitä tuetaan. Ja tuetaan teidän kasvatusta. Lapsen koulumaailma. Varhaiskasvatuksesta perusopetuksen ehkäpä noin puoliväliin. Oma rajaus. Ainakin. Ala-asteen mukaan luettuna. Marja-Leena, kyllä tämä kohta loppuu. Opet, ohjaajat ja pienissä yksiköissä, mä kannatan pieniä yksiköitä. Niiden muu henkilökunta, periaate, koko koulu kasvattaa, toimivat tukenanne. Tukekaa vanhemmat myös heidän panostaan lapsenne kasvatuksessa, koska se kohdistuu teidän lapsiinne ja tukee teidän lastenne kasvatusta ja elämää, valmistautumista sinne omaan elämään. Koittakaa olla ehdostamatta perusteettomasti noiden ihmisten työtä. Asioista on keskusteltava aikuismaisesti, kun on sen aika, ja jopa silloin, kun siltä tuntuu. Avoimuus ja hyvään uskominen on hyvä avu noissa hommissa, eli muun muassa noissa keskusteluissa. Älkää hyökätkö. Vanhempihan hyökkää hyvin usein, kun siellä Vilmassa lukee jotakin, niin sitten hyökätään. Älkää hyökätkö suinpäin ja tuosta vaan opettajien ja muiden kimppuun. Jos lapsenne näkee, että hänen vanhempansa perusteettomasti puolustaa heitä, ja kun lapsi tietää siinä tilanteessa, että minähän tässä väärin tein, saa hän ihan väärän signaalin sille jatkoelämälle. Oikea signaali on se, että me teemme yhteistyötä heidän parhaakseen myös koulumaailmassa. Ensin selvitellään ja sitten toimitaan. Kiitokset Keijo, kun tulit meidän luoksemme Käpylän uuden rahkean kouluun kertomaan meille arvokkaita asioita lapsemme kasvatuksessa. Tiedän, että monet saivat arvokkaita ohjeita, joskus niin kuluttavan rasittavan tehtävänsä, oman lapsen kasvattamiseen. Kiitos myös Leijonille, 30 sekuntia. Kiitos myös Leijonille tämän tilaisuuden, tai oikeastaan 5 tilaisuuden järjestämisestä tällä puolella Suomea. 2 on toteutettu, 3 jäljellä.
Ja toivotan Keijolle onnea reissuille. Ja muistakaa, lempeä imperatiivi. Kiitos. Joo, haluan vielä loppuun kanssa sanoa, tuli tosi ihan äsken niin kuin mieleen niin kuin semmoinen asia, että sä jotain sanoit, että onko se niin kuin myöhäistä. Niin ei se koskaan myöhäistä, mutta se vaan vaatii ihan hirveästi töitä. Ja sitten se, että sama se mullakin on se, että mä tiedän sen, että mulla on ne todella haasteelliset oppilaat, että mä en voi kaikkia pelastaa, mutta se ei tarkoita sitä, että kun mä yrittäisin. Aina pitää yrittää, aina pitää jaksaa ja koskaan ei ole liian myöhäistä. Että se vaatii vaan työtä ja päätöksiä ja rutiineja. Kimmo vei melkein sanat minun suustani, mutta mä sanon kuitenkin, että annan teille toivoa. Huonosti kasvattu koira on lopunikäinen riesa. Huonosti kasvattu lapsi ollessaan fiksu korjaa vanhempiensa virheet. Luottakaa itseänne, luottakaa lapsiinne. Ja nyt mä kysyisin semmoisen asian, että olisi ihan kiva tietää, mistä te olette. Nostakaa kaikki Haminasta tulleet kätenne ylös. Hyvä Hamina. Sitten kotkalaiset käsi ylös. Bravo, Kotka. Haminalaiset hävetkää. Pyhtääläisiä. Mahtavaa. Joo, hienoa. Tosi kiva. Sitten kuka on täällä vanhempana? Kuka on sitten ammatin puolesta? Päivähoidon tai kaksoisagentteja talo täynnä? Okei, hieno juttu. Nyt mä haluan ihan lyhyesti kiittää tosiaan. Meillä on tämmöinen Kotka kauneimmillaan keisarinnankalenteri, tässä on upeita kuvia Kotkasta. Mä haluan antaa Keijolle ja kaikille panelisteille muistona kiitokseksi. Ai lahjotaan vai? Okei. Palaver on päättynyt. Kiitos teille, kun olitte täällä.